itse aikanasi aloitit jääkiekon? Mä aloitin jääkiekon, kun mä olin 12. Ja ihan siis kaverin mukana menin Evun tyttökiekkojoukkueeseen, että Ringeten puolelta vaihdoin silloin. Kaverin perässä meni. Oliko sulle heti selvää, mitä paikkaa tulet pelaamaan, vai kokeilitko jotakin muuta? No, ekan jääkiekkoottelun mä pelasin maalivahtina. Ja sitten eka veto meni heti maaliin, niin päätin, että en ole enää maalivahti, vaan haluan itse tehdä niitä maaleja. Ja pelaajahan musta sitten tuli. Nämä pikkutytöt täällä varmasti on tullut just teitä maajoukkuepelaajia katsomaan, niin ketä sä sitten itse junnuna ihailit? No, tietysti kaikki Saku Koivu, Teemu Selänne, sitten pitää tietysti naiskiekkoilijoista sanoa Saara Tuominen, että sama sukunimi on, niin sitä kyllä aika tiukasti seurasin. Joo. Sitten viimeisenä, että minkälaisen viestin sä nyt haluaisit jättää näille tuleville pikkuisille kiekkotytöille ja luultavasti tuleville naarasleijonille? Ihan vaan, että pitäkää hauskaa, että mä oon itse nauttinut tässä nyt 12 vuoden ajan ja päässyt pitkälle maailmaakin kiertämään, että jos vaan niinku käyttää aikaa siihen treenaamiseen ja sehän on hauskaa treenata, niin kyllä sitä sitten pääseekin johonkin.